Trollimollin unboxausvideo. Aiheena Nicotinell Mint 4 milligrammaa. Ja aloitetaan operaatio ulos boksista. Perkele. Noin se on. Tätä en oo muuten edes maistanut ollenkaan. Tää on tää minttu. Otetaan yksi. Sitten kuvataan tälleen. Joo. Se on. Ei vielä rupea potkimaan oikein. Miten tuo nikotiini. Joo, kyllä se Ice Mintti oli parempi. No, harmi, mä oli niin vitun kallista. Apteekista ostin tuon mintin. Mintun makuisen. Eipähän tässä. No, tää voisi olla semmonen 2/5. Ice Mintti on. Katsotaanpas, pitää vähän dyykata taas tuolla, kun tälle mä annan sen 5/5. Kyllä. Tää on jo loppuaikapäivä ja sitten perkele tippuu. Roskis on saatana kohta täynnä. Joo. Tämmöstä. Siinä on kiekko. Sippo löytyy. Tehdäänpä sippotemppu tässä. Jos tää nyt onnistuu. Ei. Vituiks mennä? Uudestaan. Tää pitkä video. No. Ei. No. Semmonen. Siikataanko vaatekaappi? Paidat. Teepaidat. Housut. Boksarit, kalsarit. Sukat. Oi saatana, susi. Joo. Jaa, käyt sä usein täällä? M. Ja siinä on. Tuo aina vilahtelee meikäläisen videoissa tuo. Pakko se on vielä tää Lonsdalein rep. Ei oo jokaisen lompakon esittely. No.
Siinä on meikäläisen pöytä. Sain apteekista 2014 kalenterin. Siinä on tietokone. Ja tuo paperi ei ole siinä sitä varten, että täällä vänkättäisi, vaan sitä varten, että multa tuli verta nenästä, kun otin aspiriinia perkele 1000 milligrammaa. Että sikäli. Mutta sanotaan tässäkin, että tällä videolla opetus, se on tämä lopetus.